8 Maja Graafe ja verryttelyalueella valmistautuu numerolla 29 Emilia Hikola, numerolla 30 Sofia Jalonen ja numerolla 31 Martina Ruusenneet. Ja tosiaan ratsastaja numero 29 eli Emilian jälkeen suoritamme kentän ja verryttelyalueen huoltotauon. Pystyin. Eikö se saa mennä sitä sarjaa uudestaan? Et viitti. No, nosta käsi pystyyn. Nosta käsi pystyyn sitten.